Kaikki tippu. Milloin alkaa? Valmis! Osuma! Asu! Ammuttiin toisen mä. Mitä sä sun menet? Joo. Valmis! Valmis! Asu vaan! Mä sain sen tauhalle. Yes! Yes! Et osunut. Joku pitää oikein. Ei sit liikunnan päässä kuin viimeisessä. Kantaa tonne saakka, voi jumalauta! Häh? Liikan pitää suuttaa kuvi. Mulla on muuten lippat kesken heti alkuun. Mä en tiedäks täs vielä. Ei. Mä näytän kolme lipästä. Tää muuten kaatuu varmaan tästä, mä menen. Jere Riikko, ampukaa! Kale. Menkää vastaan, niin muuten ampumme tänne. Varmasti tuut. Katso, onks joku tän vasurin? Leivä voi!
noin tulee suolamaan meidät tuolta? Onks sen lasit pääsees? Voi vittu! Painu vittu! Ui saatana! No vittu siinä maan päällä! Mulla on kusena tämmönen. Vittu neukku! Tätä se on maan päällä! Janne! Onko? Ai Joonas, no jo, oliks se Jannekin jo siellä? Jerry! Kato tää vasen! Kato se vasen! Peace! Peace! Jerry! Ai joo, kato se vasen, mä pysyn täs näin! Joonas, tää ei oo näin kivaa! Tuu neukku oikeesti! Ui saatana, tää kontti taipuu! Tää kontti antaa periks! Jerry! Tää oli pelottava kokemus! Wow! Wow! Another kill for the show, man.